PowerPoint-kalvoa kuitenkin niistä, jotka meille Intiasta kollegoiden kautta toimitettiin. Intian World Visionille toimiminen erilaisten yritysten kanssa ei ole kuitenkaan uusi asia, vaikka sanon, että tämmöinen Base of the Pyramid-tyyppinen toiminta co-creation-prosesseineen on semmoinen uusi avaus, joihin he kovasti myöskin meidät kaikki toivotti tervetulleeksi. Niin kuitenkin tässä on nyt koottu sellaisia yksityissektorin toimijoita, joiden kanssa Intian World Vision on tehnyt tähän mennessä töitä jo. Eli sillä tavalla ei ihan eilisen teeren poikia tässä mielessä. En taaskaan osaa sanoa, että esimerkiksi Tupperwaren kanssa, että mitä se sitten on ollut. Onko se samanlaista kuin täällä meillä Suomessa vai mitä se on ollut? En osaa siitä sanoa. Mutta kuitenkin. Pfizer, siitäkin tulee monenlaista mieleen, mutta kuitenkin. Indoresta. Indore on tosiaankin Keski-Intiassa, Madhya Pradeshin osavaltiossa. Suomen World Visionin kaikki 5 tällä hetkellä toimivaa aluekehitysohjelmaa Intiassa on Keski-Intiassa samoilla seuduilla. Tämä Indore on ainoa kaupunki, tämmöinen urbaani ohjelma, joka on noin 2 miljoonan asukkaan Indoren slummeissa. Ne 4 muuta on tämmöisiä maaseutuohjelmia. Jokainen niistä myöskin semmoinen noin 5 vuotta vanha tällä hetkellä. Ja siellä Keski-Intiassahan maaseudulla on sellainen hyvin keskeinen kaikkien kehitystä haastava ongelma kuin kuivuus. Eli hyvin moni asia köyhyydessä siellä päin kietoutuu kuivuuden ympärille. Eli voi olla vuosia, jolloin maanviljelijät ei saa satoa ollenkaan kuivuuden takia. Ja senpä takia meidän ohjelmissa on kovasti esimerkiksi tehty työtä tämmöisen niin kuin veden keräämis- ja kastelu, niin kuin watershed-tyyppisten niin kuin patoamissysteemien ja kastelujärjestelmien kehittämiseksi, jopa sitten sillä ilahduttavalla tuloksella, että jossain meidän ohjelmissa alkuvaiheen 0–1 satoa vuodessa on muuttunut kokovuotiseksi viljelyksi. Nämä on sellaisia asioita, kun käy näitä siellä katsomassa ja toteamassa, joka sitten motivoi pikkusen toimistobyrokratiankin Suomessa taas takaisin sitten. Indore on siis Madhya Pradeshin osavaltion suurin kaupunki. Bhopal on ehkä vähän kuuluisampi. Bhopal oli surullisen kuuluisakin, niin kuin muistatte siitä kaasuvuodesta jonkun aikaa sitten, mutta Indore on Bhopalia melko lähellä 2 miljoonan kaupunki, kova vauhtia kasvava. Ja tässä viitataan muun muassa tämmöiseen niin kuin, talousalueeseen, Pithampur Special Economic Zone, johon kovasti tekee tuloa muun muassa erilaiset lääkeyhtiöt. Se on merkittävä business. Autoteollisuus, Volvo siellä on mainittu muun muassa. Sitten joku Infosys-tyyppinen, jonka nimi varmasti puhuu puolestaan. Collabra, tämmöisiä on nostettu tässä esille. Ja myöskin National Real Estate Players. Mikä on real estate suomen kielellä? Kiinteistö. Real estate, niinpä onkin kiinteistö. Joo. Mä olisin taas tiennyt sen projektiivisen identifikaation, mutta okei. Eli tämän tyyppinen kiinteistötoiminta on kovasti kasvussa Indoren seudulla. Tästä meidän ohjelmasta Indoressa tosiaankin 5. vuosi menossa nyt. Noin 50 000 asukkaan slummi-alueella siellä Indoren laidolla toimitaan. Kovasti erilaista infrastruktuuriin liittyvää puutetta. Jätteiden käsittely. Me käytiin Juha Erkin kanssa tuossa joulukuussa katsomassa niitä jätevuoria siellä kaikilla tyhjillä tonteilla. Ja käytiin myös ihmettelemässä ja jotenkin kauhistelemassa sitä puhtaan veden niin kuin tilannetta. Eli hallitus oli sinne slumien yhteyteen rakentanut semmoisia eri kohtiin semmoisia betonisia niin kuin puhtaan veden säilytyssammioita, jossa lähinnä uiskenteli siis kuolleita sammakoita ja näin poispäin.
Ja just se, että sitten slummien ihmiset, naiset varsinkin siellä, joutuvat hakemaan sen puhtaan veden jostain tankeista tosi kalliilla. Näissä olisi paljon hommaa. Näissä olisi paljon tarvetta. Hyvin paljon nuoria ihmisiä Indonesian slummien asukkaiden keski-ikä on aika alhainen. Pojat haluaisi opiskella teknikoksi tai insinööriksi. Junateknikko tuntuu olevan semmoinen yksi. Sanon nyt sen vain sillä, että siellä on motivoitunutta nuorta työvoimaa koulutettavaksi vaikka mihin Indoren alueella. Naisten kohdalla pikkusen semmoinen haasteellisempi asia on se, että aika monet perheet on muslimiperheitä sillä alueella. Ja se tuntuu olevan vähän niin kuin väännön takana, että ne naiset varsinkin niin kuin sieltä kotoa pääsevät jonnekin. Johon muun muassa nyt liittyy siihen, että World Visioninkin tuella on aika paljon Indonesiassa sitten pystytty tukemaan tämmöistä kotona tehtävää työtä ja bisnestä, mikä nyt erityisesti on niin kuin erilaisia alihankintatöitä ja muita. Hyvä niinkin. Mutta tämmöistä niin työvoimapotentiaalia ja valtava motivaatio siellä kyllä on yhteistyöhön. Niin, mitäs? Joo, siis vielä toistaiseksi Indonesian slummien asukkailla, joiden kanssa me tehdään töitä, niin on nämä toimeentulomahdollisuudet aika vähäisiä. Eli miehillä sitten taas on sitten vaihtoehtona lähinnä se, että joka aamu siinä, on se nyt 6-7 maissa, niin mennään sinne yhteen tienristeykseen. Kävellä sinne yhteen tienristeykseen, seisoskelemaan ja odottamaan, että jos tänä päivänä joku tehtaanomistaja tai joku muu niin palkkaisi minut päiväksi töihin. Että mä saisin mun niin vaikkapa lapsilleni riisiä ja chapatia ja sitten niin dallia tänäänkin. Valtava motivaatio tehdä muuta, jos vaihtoehtoja olisi. Tässä on sitten vielä tämmöinen koonti niistä semmoisista erityisen niin kuin tärkeistä asioista, joidenkin teidän kanssa voisi linkittyä Indoren tarpeet ja Indoren ideat. Eli nuorten taitojen kehittyminen, nuorten voimaantuminen. Meidän ohjelmissa Indonesiassa on koulutettu nyt jo aika lailla nuoria kauneudenhoitoalalla, joka on siellä niin kuin aika pop, pyöräkorjaajiksi, kännykkäkorjaajiksi, tietokone sekä korjaajiksi että tämmöinen kuin basic software hommiin. Tällä tavalla näin intoa ja tarvetta tälle olisi valtavasti lisää. Eli tämmöinen niin kuin youth. Mä nyt vaan koitan sanoa, että sitä potentiaalia, henkilöresurssipotentiaalia nyt ja tulevaisuudessa on valtavan paljon meidän kanssa tekemään yhdessä työtä. Vesi ja sanitaatio, mä siihen jo viittasin sammakkoesimerkkien kanssa ja muuten. Vedenpuhdistusasiat, hygienia on tosi heikolla jamalla, tervetuloa sitä kohentamaan. Jätteiden käsittely, jätteestä energiaa, valtavan suuret mahdollisuudet olisi jätteestä energiaa Indonesiassa. Mitäs me Indonesiasta muuta vielä sanottaisiin? Joo. Voisitko sä kääntää tuon WASHin, onko se, mistä lyhenne? Se on Water and Sanitation and Hygiene, eikö niin? Water, Sanitation and Hygiene. Clean Tech, voisi sen niinkin sanoa. Joo, toi WASH on semmoista ehkä kehitysyhteistyökäsitteistöä, mikä pyörii. Ainakin meillä ja YK:lla sitten WASH. Se on aika hyvä lyhenne, niin kuin järkevä lyhenne. Mä luulen, että se oli hyvä tiivis läjäys vielä Indoresta, joten mä luulen, että nyt olisi aika päästä Katja ääneen, niin otetaan sitten Intiaan liittyvät kysymykset vielä vaikka kootusti Katjan esityksen jälkeen, koska siinäkin puhutaan Intiasta. Teidän taustamatskuissa, jotka on teille jaettu, on Indoresta vähän lisää. Ja me olemme sitten seuraavan asteen taustamatsku, eli lisäkysymyksiä meille sitten. Kiitos. Kiitos Mikko. Katsotaanpa, tuleeko se. Joo, tosiaan.
Hyvää päivää. Mä oon tosiaan Katja Haukipuro, konsulttina Finprolla täällä Helsingin päässä. Ja ehkä on päivän mittaan tullut teille jo käynyt selville, että täällä on itse asiassa mun kollegoita useampi kappale paikalla. Voisitteko nousta seisomaan ja ihan lyhyesti esittäytyä vielä, jos ei ole. Eli Mika ja Jusa on kehittämässä just tätä Vekonomia. Ja Jukka Jämsä tuolla. Hän on mun kollega tuosta Helsingin yksiköstä ja me ollaan semmoisessa tehtävässä, että me tavataan just suomalaisia firmoja ja speksaillaan heidän kanssa, että miten sitten kansainvälistytään menestyksekkäästi. Mulla on tässä 2 lyhyttä pakettia, joista toinen keskittyy siihen, että mitä suomalaisia yrityksiä on jo Intiassa, Sri Lankassa ja missä päin he ovat siellä. Ja toinen lyhyt paketti on se, että no mitä ihmettä Finpro tekee täällä ja mitä me ollaan. Kuinka moni teistä tuntee Finpro jo entisestään? Ihailtavan moni. Kuinka moni teistä on ollut meidän kanssa tekemisissä, sanotaan noin viimeisen 2 vuoden sisään? No, tosi moni edelleenkin. Mä kysyn tätä sen takia, että mä oon itsekin Finprolle paluumuuttaja, oli viimeksi töissä 10, toistakymmentä vuotta sitten. Ja nyt liityin Finpron riveihin 2 vuotta sitten ja täytyy sanoa, että meno on muuttunut ja onneksi hyvään suuntaan. Eli ollaan lähempänä sitä ihan niin kuin aitoa bisnestä tänä päivänä. Meidän henkilöstö yleensäkin tulee niin kuin yrittäjää tai liikeenjohtotaustalla ja tavoitteena on nimenomaan se menestyminen maailmalla. Mutta mä näytän teille ihan lyhyesti vielä Finprosta, että tiedätte sitten sen meidän niin kuin, tehtävän tässä Vekonomi-projektissa. Meitä on vajaa 400 henkilöä ympäri maailmaa, joista noin 100 täällä Suomessa. Meillä yleensä toimitaan niin, että yrityksen vastuukonsultti on Suomessa ja sitten se tiimi maailmalla sen mukaan, että missä toimitaan. Meillä on noin 50 maata, mitä me katetaan, ja loppumaailmakin sitten ihan meidän kumppaneiden kautta. Me tehtiin, viime vuoden lukuja ei vielä saatavilla, mutta 2011 noin 1700 toimeksiantoa, ja se tarkoittaa, että meillä siis on koko ajan ihan todella suuri määrä suomalaisia pääasiassa PK-yrityksiä tekemässä yhdessä sitä työtä, jonkun verran myös isompia firmoja. Toimitaan edelleenkin yhdistysperiaatteella, eli suomalaisia yrityksiä on meidän jäsenenä, tuommoinen 550-600 kappaletta, ja osa rahoituksesta tulee työ- ja elinkeinoministeriön kautta, ja loput sitten yritysten toimeksiantomaksuina. Tässä on meidän verkosto. Ollaan todellakin hyvin katettu kaikki mantereet. Tämä elää sen mukaan, että missä nähdään niitä parhaita mahdollisuuksia suomalaisille firmoille. Että se ei ole mitenkään kiveen hakattu. Me ollaan siinä mielessä erilainen konsulttifirma, että me ei ajatella pelkästään sitä omaa hyvää todellakaan, vaan nimenomaan suomalaisten yritysten ja koko Suomen hyvää. Ja meidän tavoitteena on se, että yritykset menestyvät siellä kansainvälisillä markkinoilla ja halutaan tuoda teille sitä viestiä nimenomaan, että me ollaan se luotettava kumppani siihen kansainvälistymiseen. Ollaan toimittu yli 90 vuotta ja sen myötä on tullut paljon kumuloitunutta osaamista taloon. Miksi me ollaan Vekonomissa mukana on se, että me nähdään se hienoksi mahdollisuudeksi PK-yrityksille päästä tuonne poppimarkkinoille ja me tuon siihen se oma erikoisosaamisemme, miten me voidaan auttaa. Tässä on hahmotelma. Virpi Vaittinen, hän ei valitettavasti tänään päässyt tänne paikalle, mutta yksi tästä meidän Finpron tiimistä tässä mukana. Hän hahmotteli juuri tämän kuvan, että jos ajatellaan tätä Vekonomi-projektia, mitä te lähdette sinne maailmalle katsomaan ja oppimaan ja havainnoimaan, eli taustalla on kuitenkin se, että miten sekä tehdään hyvää, mutta tehdään kannattavaa bisnestä teidän yrityksille, niin nämä 2 ensimmäistä palasta tässä niin tulee tämän niin kuin teidän oman havainnoinnin kautta siellä maailmalla. Ja teillä on asiantuntijoita mukana siinä matkan varrella. Mutta sitten me nähdään, että ehkä niin kuin yksittäisen yrityksen kohdalla kaikista tärkein hyöty Finprosta on nimenomaan sitten kun lähdetään oikeasti tuotteistamaan sitä ideaa
ja kaupallistamaan erityisesti. Siinä meillä on paljon osaamista. Meillä on toki näistä muistakin tästä matkan varrella, mutta siinä tällä hetkellä niin Finpron rooli on se, että me yhdessä kehitetään World Visionin ja Aallon kanssa tätä yhteistä toimintamallia. Nämä yrityskohtaiset keissit, että mitä tehdään ja milloin tehdään, niin ne sovitaan jokaisen yrityksen kanssa erikseen, koska teillä on erilaisia tarpeita. Tässä vielä lyhyesti sitten, että mitä me tehdään. Eli kun sanoin, että ollaan yli 90 vuotta toimittu ja kumuloitunutta, osaamista on paljon talossa, niin me ollaan piirretty se näin kuvan muotoon tämä kansainvälistymisen prosessi, mikä nähdään, että jokainen yritys käy kuitenkin läpi tavalla tai toisella, joko meidän kanssa tai yksin tai jonkun toisen kumppanin kanssa. Eli lähdetään tietenkin suunnittelemaan sitä, sitten valmistelemaan ja oikeasti menemään markkinalle ja myöhemmässä vaiheessa sitten petrataan sitä asemaa. Alussa se vie omia resursseja, rahaa ja aikaa, mutta sitten se rupeaa maksamaan itsensä takaisin. Ja tässä on kuva meidän näistä tuotteistetuista asiantuntijapalveluista, joista sitten tietenkin kaikki työ on jokaiselle yritykselle räätälöityä, mutta tämä hahmottaa kuitenkin sitä tarjontaa, mitä meillä on. Nämä on niitä asioita, mistä sitten puhutaan niin kuin jokaisen yrityksen kanssa erikseen, jotka haluaa lähteä tähän työhön Finpron kanssa erikseen sitten siihen räätälöityyn palikkaan. Onko tässä vaiheessa jotain kysymyksiä vai mennäänkö Intiaan ja Sri Lankaan ja mitä suomalaiset siellä tekee? Ole hyvä. Haluaisin tietää, mitä tuo partnerin haku käytännössä on, että miten syvälle te menette sinne partnerihaussa, etsittekö te syvemmälti, haastattelette niitä yrityksen puolesta? Hyvä kysymys. Partnerihaku on todellakin, että mennään syvälle ja ollaan siellä mukana aika pitkälle. Eli yhdessä yrityksen kanssa mietitään se, että mihin asiaan yleensäkin tarvitaan kumppania ja minkälainen se on. Eli tehdään yhdessä ne kriteerit, jonka jälkeen sitten lähdetään etsimään semmoista pitempää listaa löyhemmillä kriteereillä, että sinne tulee mahdollisimman monta erilaista. Niistä kerätään tietyt perustiedot. Ja sitten yhdessä sen suomalaisen yrityksen kanssa katsotaan, että no mitkä siellä syystä tai toisesta on ne parhaimmat. Sanotaan, että sinne lyhyelle listalle yleensä jää ehkä 5-10 firmaa sitten jäljelle. Ja näitä lähdetään tutkimaan tarkemmin. Maasta riippuen, jos puhutaan Intiasta esimerkiksi, niin se vaatii kyllä ehdottomasti, että siellä mennään paikan päällä käymään ja haastattelemaan, katsomaan, onko siellä oikeasti ne tilat semmoiset, mitä yritys väittää ja osaaminen ja näin edelleen. Ja sen pohjalta sitten taas mennään yhdessä suomalaisen firman kanssa yhteen, että joo, että tämmöistä näimme ja koimme ja haastattelimme, että mitkä näistä olisi nyt kaikista parhaat vaihtoehdot. Me suositellaan, mutta yritys tekee sen päätöksen itse tietenkin. Ja sitten sitä yleensä jää ehkä sitten se muutama 2-3 jäljelle, joihin sitten lähdetään yhdessä sen suomalaisfirman kanssa käymään paikan päällä. Vielä niin kuin sitten neuvottelemaan, siitähän se oikeastaan alkaakin sitten se työ. Jos ollaan esimerkiksi, vähän riippuu, tuossa on niin kuin aika samanlainen prosessi tuossa myös, että jos katsotaan niin kuin alihankintakumppania kuin sitten niin kuin vaikka myyntikumppania, niin siitähän se alkaa sitten eteenpäin, että jos on alihankintakumppani, niin siellä tehdään testitilauksia ja ehkä yhdessä jonkunlaista tuotekehitystä ja näin edelleen. Finpro voi olla näissä jatkostepeissäkin mukana, mikäli yritys sitä kaipaa, mutta usein se on niin, että me ollaan siinä niin kuin ensimmäisessä neuvottelussa mukana ja sen jälkeen yritys pystyy hoitamaan sen itse eteenpäin. Ole hyvä. Jatkokysymys. Miten pitkälle Vekonomi-projektissa pääsee tuohon partnerihakuun tai alihankintahakuun? Vekonomi-projektin puitteissa siinä on varattu semmoinen aika pieni palanen, se 6 000 €, mikä on valinnainen yritykselle, että lähteekö siihen. Mä sanoisin, että jos partnerihaku on yrityksille se niin kuin kaikista kriittisin sillä hetkellä, niin siinä kohti voidaan miettiä esimerkiksi sitä kriteeristöä, että perustuen siihen, mitä yritys on oppinut siellä maailmalla, että minkä tyyppinen se on ja tämmöistä alustavaa työtä, mutta että sen puitteissa ei pysty tekemään sitä koko partnerihakua. Et sen takia mä oikeastaan sanoisin, että parempi on, että me jokaisen yrityksen kanssa speksataan se erikseen, että mitä siinä on. Mä näkisin melkein parhaimpana palasena semmoisen, että siinä tehdään paremminkin
semmoinen roadmap siitä, että mitä eri asioita yrityksen täytyy ruveta kehittämään, että mitkä ne polut on missäkin, mitä esimerkiksi rahoitusvaihtoehtoja voisi olla saatavilla ja näin edelleen, jolloin se yrityksen on helpompi sitten lähestyä esimerkiksi ELY-keskusta, Partnershipia tai Tekesiä, että miten se saa sen kehityksen käyntiin. Voisin vielä täydentää tätä, jos sopii. Niin kuin puhuttiin tuossa, niin tämähän riippuu hirveän paljon siitä, että mikä on yrityksen tilanne. Eli missä vaiheessa kukin yritys on. Ja koko ohjelman aikana käydään ihan lähtien siitä, kun suunnitellaan ensimmäistä maaliskuun viikon matkaa, myöskin kumppanuus- ja partnerointikeskusteluja, aivan alusta asti. Se on erittäin oleellinen osa ja sitä viedään prosessin läpi. Se sitten, mitä tehdään niin kuin tarkkaan ottaen esimerkiksi Finpron avustuksella ja tuella yrityskohtaisesti, niin se on nimenomaan juuri näin, niin kuin Katja sanoi, että se täytyy sopia sitten ja neuvotella, että mikä se tarve on, miten pitkälle mennään ja niin edelleen. Mutta ohjelman puitteissa käydään läpi ohjelman tätä partnerikartoitusta, me teemme sitä kentällä 2 otteeseen ja Finpro osallistuu mukaan näihin yhteisiin työpajasessioihin, eli niin kuin, nyt ei saa sekoittaa, että se ei niin kuin, ehkä Katjan puheesta tuli se kuva, että ei päästä kovin pitkälle, mutta se riippuu siitä, että miten pitkälle mennään sitten Finpron kanssa ihan siinä varsinaisessa selection tai valinta-aiheessa. Mutta alusta asti tämä otetaan mukaan, koska tämä on äärettömän tärkeä. Yksi ehkä keskeisimmistä asioista yrityksille, mikä pitää hoitaa kuntoon. Ja jos puhutaan paikallisten kumppanien löytämisestä sieltä yhteisöistä, niin siinähän se on oikeastaan World Vision Sri Lanka ja World Vision India, joilla on eniten kokemusta, kontakteja, verkostoja, ja he tekevät semmoista alustavaa potentiaalisten kumppanien kartoitusta erityisesti ennen toista reissua ja esittelee sitten näitä potentiaalisia kumppaneita suomalaisyritykselle sen toisen reissun aikana. Joo, ne oli tosi hyviä tarkennuksia just siitä, että mikä on se niin kuin yhteinen prosessi ja mikä on sitten yrityskohtainen. Hanna, ole hyvä. Ole hyvä. On erinomainen asia, se voi olla vaikka useampi haku yhdellä yrityksellä. Yksi asia kuitenkin, jota pitää muistaa aina mainita, että se on de minimis säännön alasta. Joo, itse asiassa tämän vuoden alusta niin ei ole välttämättä enää de minimis-alaista. Eli se voi olla myös, niin kun, se voidaan myöntää myös ei de minimisenä, eli siten, että ei sovelleta sitä de minimis-rajoitusta, mikäli
hieno uutinen tuo de minimis on joskus semmoinen vähän kirosana ja asioiden hidastaja. Sitten hypätään siihen, että mitä suomalaisia firmoja siellä Intiassa on jo ja missä päin he ovat. Eli tässä nyt ekana näkyy tällä kartalla tiettyjä tämmöisiä teollisuushubeja Intiassa. Mukavasti niitä on tuolla ympäri maata. Ja tässä sitten taas näkyy, että mihin ne suomalaiset yritykset on päässeet siellä keskittyneet. Finprolla on toimistot New Delhissä, Mumbaissa ja Chennaiissa, että sekin voi tietenkin osaltaan sitä selittää, että suomalaiset yrityksetkin on sinne lähelle mennyt, mutta toisaalta meidän toimistot laitetaan sinne nimenomaan, missä nähdään sitä potentiaalia suomalaisille yrityksille. Ja tässä on merkattuna sitten tiettyjä yrityksiä. Nämä ei ole mitenkään kaiken kattavia listoja, mutta kuitenkin antaa kuvaa, että minkä tyyppisiä firmoja siellä on. Tässä on vielä toisinpäin listattuna, eli toimialan mukaan. Näiden lukujen mukaan siellä on pitkälti 200 suomalaista firmaa, jotka työllistävät jo tällä hetkellä valtavan määrän ihmisiä. Se, mikä täytyy huomata, niin tässä ei puhuta sitten poppimarkkinasta, vaan nämä on niin kuin perinteisemmällä tavalla sinne markkinoille menneitä yrityksiä. Mutta siltikin tämän pohjalta mä uskoisin, että teille on ihan hyödyllistä, jos tunnette täältä joitakin näistä firmoista ja niitä ihmisiä, jotka tekee bisnestä, niin siitä varmasti tulee myös teille hyviä ideoita oman liiketoiminnan kehittämiseen. Sitten meillä on täällä muutamia esimerkkejä ihan yrityskohtaisesti, että mitä on tehty. Voisin klikata teille vaikka tämän Lindströmin keissin auki. Tässä on nyt ensin kehuja, miten olemme tehneet hyvin töitä. Mutta tässä on sitten se, että mikä heillä oli tavoitteena. Eli heillä oli tavoitteena laajentua tosiaankin tuonne kehittyville markkinoille, joista Intia sitten valikoitui kohdemarkkinaksi. Ja tässä niin kuin käytännössä nyt sitten kuvataan, että mitä me ollaan tehty. Lindströmin porukka on kiertänyt tosiaan meidän konsulttien kanssa siellä markkinalla, itse havainnoineet meidän konsulttien ohella. Ja sitten sen pohjalta on tehty päätöksiä siihen liittyen, että miten sinne markkinalle mennään. Näistä, jos kiinnostutte, niin voin laittaa myöhemmin vaikka sähköpostilla tarkemmin, tai osa näistä on meidän nettisivuillakin esitelty. Mutta niin kuin Lindström sanoo tässä, niin aika moni muukin meidän asiakkaista sanoo, että just se meidän lokaalin ympäristön osaaminen ja tunteminen on se vahvuus. Sitten tässä on toinen esimerkki, Sanako. Myös hieman kehuja ensin. Ja tässä on se, että mikä heillä oli tavoitteena. Eli Sanako jo tuossa vuosia sitten niin, päätti, että he haluavat näille opetusministeriöille suunnata tätä myyntiä ja markkinointia. Mulla ei ole kännykkää, mistä se ottaa tämän. Ja tässä on sitten käytännössä mitä tehtiin, eli käytiin itse asiassa todella monia markkinoita läpi Sanakon kanssa, että minne lähtee. Ja pystyttiin auttamaan heitä löytämään ne oikeat päätöksentekijät ja sopivat partnerit niiltä markkinoilta. Nämä on tämmöistä pari käytännön esimerkkiä, mitä me ollaan tehty, ja tässä on sitten vielä kolmaskin loppuun. Että hyvin erityylisiä. Vielä niin kuin muutama sana Sri Lankasta. Kyllä sielläkin suomalaisia yrityksiä pyörii. Samoja nimiä osittain kuin tuolla Intian kohdallakin. Yllättäen ne on täältä
raskaan teollisuuden puolelta. Tässäkään ei puhuta siis poppimarkkinasta sinänsä. Ja tässä on vielä pitempi lista. Kiitos teille kaikille ja toivotaan, että pystytään yhdessä rakentamaan teidän liiketoiminnasta menestyvää näillä markkinoilla ja miksei muuallakin. Kiitos Katja. Onko Katjalle kysymyksiä tai Finprolla on useampikin edustaja täällä, nyt on hyvä tilaisuus kysyä vielä. Se jo joitain kysymyksiä tulikin, mutta jos jäi vielä jotain mietityttämään. Jos ei tässä vaiheessa tule mieleen, niin sitten aikataulukin sanoo, että seuraavaksi päästämme Andyn ääneen, eli nyt seuraa siis päivän loppuhuipennus ja päästään vähän tekemään co-creation hengessä hommia, ja mä en nyt puhu tästä enempää, vaan Andy, ole hyvä. Kiitos. Onko 12 vuotta loma hyvä konsepti? Let there be light. So I can say the one success story, continuing on with that presentation. I've been here for a 12-year holiday, and that was because when I lived in England for a short period of time, lo and behold, I met something like 15 Finnish people. I lived with them for about a year and a half, got to know them, got to trust them. I have Norwegian blood, so there was something that, okay, the Nordics were something that I wanted to discover. Norway and Finland are not so far apart, so what the heck? So I came here with good friends to show me around, to show me what is Finland. They had so much pride and so much passion to show me about Finnish culture, about Finnish opportunities, about Finnish sauna, everything you can imagine. I had this kind of, I was supposed to be here for, I think, 3 months. So I had this 3 months window with people that I trusted into all over Finland. So I was climbing Pallas, I was going to some crazy orienteering world championship somewhere in North Karelia. I went to the rally, the Neste rally. I kind of experienced all these fantastic things about Finland with these people that I had trusted for some year and a half. So I'm still here. It was organic, it was by choice, and the vast majority of the time I'm very happy, even with the weather as it can be. So when it comes to Design Factory, where we are standing today, and Aalto University, for the last 2 years, I've been taking students to Africa to conduct research and student projects with different partners. So I know what it feels like to, how much work is involved to ensure that the trip and the activities are successful, that they can continue, and that they can continue well, and that you ensure that you have the right, in my case, it was the right students. One of them sitting over there. But we did a lot of work to ensure that we again had this as organic as we could, opportunity to bring in the best, to have the right people, the right partners. When we were in the field, we had the right people there, and we had what we're here for, which was access. But we had access with feedback, which I think is the key. Because just access, anyone can say that, hey, I got a ticket for you, go there, go enjoy it, go see what you can do. It's different if, hey, I'm from there, or I work there, I have passion, I have experience there, I want you part of the team to be there because I wish and I see that you are a vital part of something which we can do or something which can happen in the future. And after being in Finland a long time, I have a lot of passion and pride for Finnish ingenuity, innovation, design, etc. And I think Finns have a lot of common sense. And as an Australian, I say there's more here than my home, to some extent. But yeah, I'm very proud to go and represent. And thankfully, I've had a lot of opportunity to work with different industry partners, Finnish industry partners, here in Design Factory in different projects, but also going abroad for other endeavors, like we have the Design Factory concept in, I think, 4 or 5 countries now, which we've been involved in, taking the best of Aalto University with our different partners related to projects, research, etc., and going to these different places to build good networks, strong networks, and
we get a lot of good feedback, because when you go with the kinds of people that I can see that we have in the room, with the kinds of companies, the kinds of activities, it's a good representation of yourself. I'm always proud to showcase these elements because they're good in their own right. So it reflects positively on yourself and the institutes you represent. So before we continue, I just want to ask Aalto Global Impact people to stand up. Everyone's doing the stand-up thing. So there's my leader and commander, Teija. I think we're going to, at the end, we'll give a little talk about Aalto Global Impact in summary. We have Rahim here, our newest member of the team. We have Rosa. Where's Rina? Okay. And Sujil on the camera there. We're testing today with the camera, so this is another good experience for us. And myself, and then we have Anne Badan, and we'll let you know where you can find out more about us. But what we're going to do is what we do at the Design Factory is you're all going to stand up and collect the chairs and push them all to the side in front of these chairs that already exist. So you've been sitting down and enjoying yourself long enough. It's time to start moving, get the blood flowing. You can start new piles, because if you put too many chairs on top of each other, they start to fall. But we've also had the former President and Prime Minister of Finland doing what you're doing, so it's for anyone, no one is safe. So we'll just stick these on the three. So I really enjoyed the presentation this morning that Tina started with. There was some very nice short videos, and I like the learn, begins with a D. Listen, Listen. develop, Jeez. act and train. Okay, I need to move. My blood is not flowing. So the listen, the develop, the act, and the train. So you've done a very good job. I didn't do a good enough job about listening. But no, you've done a very good job today about listening to the different presentations, the different opportunities, the types of access. Now is the chance for you to develop. And I think that this is a great opportunity because of the ability we have to give feedback, to ask questions, we have the right people in the room. And I think this is a nice way to have organic growth. And the acting is up to you. So at each station, we have 3 different stations which we'd like you to mingle and visit, leave some comments, leave some input if you wish. It is not necessary in terms of your acting at this point is what you're comfortable with and what you're happy with. So at this point, we have our whiteboard and the flip chart. We have Post-its and pens at each station. So this is questions and comments or collaboration offers for the We Economy Start organizers. So if you have any comments, questions, queries related to things you've heard today and seen today, please, in any way which you feel comfortable, whether it's writing down on a Post-it, doing a little doodle, whatever you're going to put down is how it should be for you, comfortable and organic. The next station here, we have your offer for start target areas. And then Tytti has kindly put some little examples there. So what know-how does your company have that could be useful in indoor and Kalpitia? And a little help. Sorry? That place that probably is a very beautiful place, and someday I'll have to visit now because I couldn't pronounce it. And then we have some information about those 3 locations. And then at the final stage, which is over here,
which will be over there, is your strengths and needs. So what strengths could your company draw from entering low-income markets? For example, an excellent business idea, understanding of low-income areas, co-creation skills, partnering experience, etc. What skills and support would your company need to enter low-income markets? But if you have any other questions that are valid or any other points, I think now is the perfect time, because whether there is opportunity for you at this immediate point in time to join this 1 year experience of training and developing and acting, but if you have some ideas for the future, because I'm sure that this kind of initiative that is being kickstarted today is something that is widely needed, and it seems that Finland is usually the first to do these kind of things. Finland is quietly innovative and humble when it comes to leading the way in the world with these kind of innovative and fantastic kind of initiatives. So I'm going to stop talking, because I can do that too well. I'll let you mingle. You have your post-its, you have your pens. If you wish to write something down, please do. And this is your time to act. So please act and develop. Thank you.